Tervehdys! Se olisi 12. syyskuuta ja täällä oltais Aventuran kyydissä. Tarkoitus oli syksyn viimeiselle retkelle lähteä ja pikkasen on avoimet suunnitelmat sen myötä, että mihinkä asti nyt sitten mennään, mutta tarkoitus nyt oli ainakin tänään mennä Petäjäsaareen ja huomenna Viukariin, eli pohjoispuolelle Keitelettä seilataan tänään, tai siis anteeksi huomenna, kun perhe sitten tulee Matilan virralta kyytiin tänään yksin. Kokeilussa on nyt sitten pääpurje tuossa ensimmäisessä reefissä. Vähän uutta kokeilua, että miten se siinä asettuu. Aika hyviä puuskia tänään. Onneksi ne on tuolta etelän suunnasta, eli meille myötäisiä, niin ei niin suurta haittaa, mutta loppupäässä joudutaan menemään vastatuuleen niin pokalla ja pienennetyllä pääpurjeella lähdetään liikenteeseen. Luulen, että niillä ihan riittäviä vauhteja saadaan. Ruoka tuossa tekeytymässä ja sitten irrotaan laiturista. Purjeet ylhäällä ja tässä heti Äänekosken sataman edustalla niin kuin tyypillisesti tulee tehtyä, jos vaan tilaa on. Tyrpuurin takakulmasta, eli oikeasta takakulmasta tuuli tulee ja kuljettelee meitä nyt sitten eteenpäin. 2,5 solmua tällä hetkellä. Kohta päästään tuosta Niemenkärjen ohi, niin sitten tulee ehkä vähän paremmin vielä tuulta. ...33 minuuttia takana ja 2,3 mailia. Ihan semi-ok vauhti. Parhaimmillaan on menty melkein 7,6 solmua ja alimmillaan 2,8. Siinä vaihtelu välissä. Nyt ollaan Rekolahen kohdilla. Tai Rekolahti on tuossa meidän Tyrpuurin puolella. Ja matketaan jatkaa, kun jatketaan matkaa Aution selälle ja Ukon selälle ja kohti Honkasaarta. Ihan hyvät tuulet ollut tosiaan. Aurinkokin vähän pilkistelee, mikä on mukavaa. Pari lentokonetta teki tuossa piruetteja, niin onhan tässä ollut tapahtumaa ja katseltavaa. Toi meidän pienennetty pääpurjehan toimii yllättävänkin hyvin nuin. Pysyy ihan semi-ok muodossa. Ajattelen, että sitä nyt kumminkin yleisesti ottaen käytetään vasta sitten kun on vähän reilumpia tuulia, niin pysyy outhaulin pisimmällä asetuksellakin niin ihan semilitteenä. Tällaisia hyviä puuskia täällä on, mitkä vähän keinuttelee. Muutama sadepilvikin, tai ainakin vakavasti sen näköisiä pilviä, niin tuossa lähtee nousemaan, niin varaudutaanpa siihen. Vähän sadevehkeet lähemmäs ja sillai. Kohta tuossa Aution selällä ja Ukon salmessa. Pilvet meni ohi. Ilman, että tiputtivat tippaakaan, mutta onhan tuolla taivaanrannassa vaikka minkälaisia mahdollisuuksia tulossa. Nyt ollaan tässä viittavaille Ukonsalmessa. Ja tuulihan tässä on lähestulkoon olematon. 3,6 oli meillä nyt sitten tunnin matka, eli keskinopeushan siitä saadaan. Aika paljon tyynty sitten siitä alun. Mutta eipä tässä kiire mihinkään, mutta olisihan se ollut kiva nämä ensimmäiset tai hyvät puuskat tässä näin nyt ratsastella. Vähän tunnustella, että miltä se vene tuntuu sitten näin. Tapahtumien olla.
Laitoin siimankin veteen tuossa hetkeksi, kun oli sen verran tylysää. Tuolla Ukonselän pohjoispäässä. Aika lähelle niitä kohtia, missä toisella purjehdusretkelläni levangin kiinnitys repes irti vahinko. Mikähän se nyt sitten on, jippiikö se nyt sitten on vai mikä se on jiipin vaikutuksesta, ja purje lepatteli holtittomasti tuolla sivulla ja lykäsin koneen käyntiin ja anteeksi, ensiksi menin repimään sitä pääpurjetta alas, isoa purjetta, ja emäntä tarttu keppiin. Ja niin siinä kävi, että meidän vanha veneen mukana tullut pääpurje niin repesi tuolta yläosasta. No se saatiin teipattua, se ei ollut ongelma, mutta hetken aikaa kesti, että saatiin toi levangin vaunu korjattua. Ja purjehdittiin silloin pelkällä isolla. Ja sitten vetäsin koneen käyntiin ja suunnistelin tänne samaan suuntaan minne nyt. Että arvioidaan sitten tuossa saaren takana tilannetta vähän tuulen suojassa. No, niinhän se Suzuki sykähti noin minuutin käymisen jälkeen ja oltiin tuuliajolla. No, onneksi puhalti sen verran hyvin. Varmaan oli sellaista 8 sellaista perustuulta. Vähän ehkä hullun rohkeeta aloittelijan keliä. Ja ajelehittiin tohon edessä olevan saaren taakse ja tuulen suojaa ja ankkuroitiin siihen ja totesin, että en saa perämoottoria korjattua. Sieltä huomasin silloin, että oli moottorisahan tulppa laitettu sellainen lyhytkierteinen versio sinne ja sehän oli karstuttanut sitten luonnollisesti sen tulpan reijän ihan riittävän hyvin ja kaasari oli tukkeessa ja kaikenlaista, mitä siinä nyt sitten jälkimainingeissa havaitsin. Sitten lähdettiin, tarkoitus oli sillä reissulla, että käydään Matilan virralla, eli tää alakeitele päästä päähän niin sanotusti, tai Äänekoskelta tonne pohjoispäähän. Ja no ei toteutettu niin ja lähdettiin keulapurjeella sitten tuolla meidän Fokalla siinä vastatuulessa sitten kryssimään takaisin päin. Ja siinä oli melkoisia käännöksiä. Ja päästiinkin sitten tähän suurin piirtein puoleen väliin tätä Ukonselkää, niin sehän tuuleen sitten lopetti. Tai tuli enää vaan sellaisia henkäyksiä, millä satunnaisesti päästiin. Eli tää Ukonselä, mikä ei nyt varmaan, mitähän tää nyt sitten olisi, 2 mailia ehkä maksimissaan. Lilluttiin siinä varmaan 2 tuntia ja soutimet otettiin siinä sitten loppuvaiheessa esiin. Kun oltiin tuolla vähän lähempänä Äijän salmea. Ja se mentiin sitten purjeilla reitin väärältä puolelta. Siis täältä tullessa, kun se saari kierretään vasemmalta, se Äijänsalmi on siinä, niin mentiin se oikealta puolelta sitten takaisin. Eli merkkaamattomalta reitiltä. Ja Tulisaaren rantaa, mikä on siinä aika lähellä siinä Autionselällä, niin siihen laitettiin peräankkuri ja keula maihin kiinni ja siinä vietettiin sateinen yö. Ensimmäinen yö veneessä. Oli se hohdokasta. Kummaa, että meillä vielä perhe on edes niinkin hyvin mukana niin kuin ne nyt on hammasta kiristäen lähtee reissulle. No ei vaan, onhan tässä nyt vuosien saatossa saatu ainakin emännän päätä jo aavistuksen kääntymään, että täällä on mukaviakin hetkiä täällä veneellä vietetty tänäkin kesänä. Mutta muksut on tietysti aina muksuja.
kuka tykkää mitenkin. Pitäisi olla aina niin aktiivista. Ja joo, nyt rupeaa olemaan vähän siinä iässä, että rupeaa olemaan ihan mukavastikin, sitä kiinnostaa solmut ja kaikenmoinen semmonen, niin sen saa silloin tällöin apukädeksi, mutta Julia on vähän vaikeampi aktivoida näissä venehommissa, mutta satunnaisesti yllättää hänkin. Ja semmonen oli meidän toinen purjehdusretki 19 vuonna, kun aloiteltiin. Joo, siitä ei kuvamateriaalia oo. Silloin ei vielä YouTubet ollut mielessä, ne tuli vasta sitten siinä 20 vuonna mieleen, että tätä voisi ruveta taltioimaan, tätä meidän kommellusta. Ja niin me ollaan itseämme nimitetty Kiljusen herrasväeksi, kun aina silloin tällöin sattuu ja tapahtuu. Mutta tässä sitä nyt lillutaan 2,5 solmua, kukon selkä selätetty. Ja päästään eteenpäin pikkuhiljaa. Semmonen mörkö sieltä olisi nyt sitten tulossa. Se rupesi meille puhaltelemaan vähän voimaa. Katsotaan mitenkä meille käy asian suhteen. Kastutaanko ja niin edespäin. Tästähän nyt ei ihan mahdoton matka enää sinne Petäjäsaariko se nyt sitten oli. Ei Honkasaari niin kuin ehkä on puhunut tuossa aikaisemmin. Mutta Puusaari kuin Puusaari. Tuohon saaren rantaan. Sitä silloinen toisen reissun jälkeen, kun accidenttien jälkeen tultiin, niin ankkuroituttiin. Ja siinä on kyllä tullut käytyä senkin jälkeen kahvit juomassa ja välipalasta ottamassa. Mutta tosiaan Härkinselkä ja pitkin ja Sittosalmesta vauhti rupeaa hiipumaan ja puuskat rupeaa laantumaan. Vindi näytti, että enää olisi 7 puuskissa, kun se kävi yli 10 tuossa aikaisemmin. Madellaan tästä nyt sitten. Onhan tästä nyt vielä pari mailia kumminkin matkaa. Ei nyt millään jaksas ruveta kenoakaan virittelemään. Eikä purkamaan pääpurjeen, isopurjeen pienennystä. Mutta mennään tälleen rauhassa. Saat nähdä, tuleeko tuo nyt sitten jo päälle. Tuuli katos niinku lähes olemattomiin. Onneksi nyt ollaan jo aika lähellä. Petäjäsaaren kärki näkyy jo tuossa keulan vasemmalla puolella. Käväs kattelemassa, löytyykö meille saunapuita. Nyt kun puutilanne on varmistettu, niin palataan asiaan kohta. Iltapalasta pikkasen. Tuossa tuli muitakin veneilijöitä käymään saunassa, niin päästin ne välissä käymään. Niin
voi sitten itse käydä myöhemmin uudestaan. Saa nautiskella oikein rauhassa. Taitaa jo hiipiä 9. Yllättävän hyvin iPhonein kamera ottaa valoa. Taitaa vähän olla suljin aika isollaa, mutta ei anneta sen häiritä. Pääasia, että kuvaa. Ei muuta kuin hyvää yötä ja katsellaan huomenna lisää. Täältä sitä Petäjäsaaresta heräillään. Aamupalan tekoa. Trangiassa on vesi kiehumassa. Rahkaa naamaria ja vähän leipää, niin sillähän sitä pääsee eteenpäin. Sateet nyt vähän tuo ankeutta tähän meikäläisen etenemiseen. Nytkin jo ripsottelee, tai on oikeastaan ripsotellut koko yön. Mutta vähän lujempiakin sateita pitäisi tulla, niin tänään nyt olisi tarkoituksena kumminkin mennä Matilan virralle. Eli tästähän nyt ei varmaan ole kuin se 5 mailia, ehkä voi olla alemmas vähemmänkin reilusti, niin, mutta kumminkin sinne mennään, puotetaan tolppa alas ja mennään yläpuolelle Keitelejärveä. Ja perhe tulisi siihen Matilan virralle alustavien suunnitelmien mukaan, mutta katsotaan, saanko tolpan pystyyn ja minkälainen keli on, että tuleeko ne sitten jonnekin muualle, että jos siitä viitsii tai pääsee järkevästi lähtemään eteenpäin, niin lähdetään sitten jo pohjoiseen päin siitä. Katsotaan minnekä päädytään. Ensi yö vietetään perheen kanssa Viukarissa. Se on jo sovittu. Sen jälkeen homma on hyvinkin avoin. No niin, suunnitelmiin muutoksia. Niin kuin ehkä saattaa kuulua taustalta, niin ropisoo. Seuraavan 24 tunnin aikana on luvattu 50 milliä vettä. Niin eipä nyt lähetä minnekään seikkailemaan tonne Yläkeiteleelle. Pysytään tässä ja katsellaan mitenkä tilanteet kehittyy. Nautiskellaan Petäjäsaaren iloista. Ja Tiialta tuli hyvä ehdotus, että ne tulisi tuohon Sumiaisen satamaan. Niin tästähän ei ollut kuin vajaa maili siihen versus se, että kävi sinne tuolta Matilan virralta hakemassa, minne nyt sitten on kumminkin jo useampi maili. Eli reilusti pitempi, niin tästähän voi ajella mukavasti sitten tuohon noin Sumiaisten satamaan. Mutta meillä on yksi pikkuvuoto tuolla Tiian punkan puolella. Siellä toi kiskon kiinnitys todennäköisesti on se vuotokohta, niin yritetään sinne saada epätoivoisesti vähän sikaa, niin ei nyt ihan tulisi vettä sisään, jos nyt oikein kunnolla tulee vettä. Sinne nyt ei ihan mahdottomia tule sitä vettä, että tippoja, eli siellä pyyhkeitä, pari kappaletta tuolla koulussa, niin ne on semmosia kosteita, että yön aikana on tullut sen verran vettä sisään. Ja yritetään tilkitä se, niin saadaan sitten taas vähän astetta eteenpäin sitä. Mutta lähdetään sillä eteenpäin. No niin, hetkellinen pieni tauko sateessa, niin pitihän se käynnistellä susut ja ajella tähän Sumiaisiin. Otellaan tässä, niin perhe hyppää kyytiin. Sitten voidaan saunoa ja grillailla Petäjäsaaressa. No niin, perhe haettu Petäjäsaareen ja kodassa tulet. Saunassa kohta myös. Se olisi lauantai. Ja ihan tää reissu nyt ei mennyt suunnitelmien mukaan, mutta jos nyt ajatellaan positiivisia asioita, niin perheen sain tänne Petäjäsaareen nyt sitten kumminkin. Tarkoitushan oli toki mennä Viukariin, mutta Petäjäsaaressa saunottiin ja nautiskeltiin sateisen syksyn päivästä. Ja kattelin tässä vaihtoehtoja. Sadehan ei lopu vasta kuin huomenna, mutta niin loppuu sitten tuulikin. Elikkä
valitaan 2 pahasta pienempi. Eli tänään pitäisi nyt tulla kumminkin niin kuin 9 puuskissa ja näin ja pohjoisesta. Eli suurin piirtein meille suotuisia tuulia tonne etelään päin kohti Äänekoskea. Niin otetaan tässä palasta, hoidetaan aamurutiinit loppuun ja sitten lähdetään purjeilla kohti Äänekoskea. Yksi positiivinen juttu nyt vielä ja ehkä negatiivinenkin siihen päälle, että pysyy tasapaino, niin tuolta tosiaan toisen pistopunkan päältä meidän kiskon kiinnitysruuvit, niin nehän vuoti sieltä vettä läpi ja sain sen nyt olevinaan tilkittyä niin, että sieltä ei vettä vuoda. Eli pääsääntöisesti nyt Aventuraan ei pitäisi tulla mistään kannen läpi vettä sisään, eikä oletettavasti pohjankaan läpi. Niin hyvät edesauttamukset sille, että pysyy vene kuivana, mutta toki nyt viime yö osoitti, että 4 henkeä täällä sisällä ja lämmitin meillä yleisesti ottaen pois päältä yöllä. Satunnaisesti voidaan sitä käyttää, mutta että sen verran kondensoituu kyllä vettä tänne sisälle 4 hengeltä, että sitä on kyllä sitten katot ja ikkunat ja joka paikka täynnä. Että ilmanvaihto ei ilman lämmitintä ole riittävää. Olen miettinyt kanavapuhallinta, mutta tiedä sitten. Tämä oli oikeastaan aika sille suhteen hyvä testi, että todettiin, että toi 160-wattinen aurinkopaneeli, mikä meillä tuolla takakaaressa on, niin se ei näin pilvisellä kelillä kyllä riitä mihinkään. Eli se tuotti eilisen päivän aikana ehkä 4 tai 5 ampeeria koko päivän aikana, mikä on lähestulkoon olematon. Onneksi meillä nyt ei ole niinku sellaisia jatkuvia virtaan kuluttavia vehkeitä kuin tuo jääkaappi, mikä sen reilu 30 ampeeria nyt sitten imasee. Mikä nyt on sinänsä, sain senkin säädettyä silleen, että ei ole kaikki ihan jäässä siellä, eikä kone käy koko aikaa. Mutta ihan hyvä testi sinänsä, että mihinkä nyt sitten aurinkovoima riittää. Onneksi meillä nyt toi 200 ampeerituntinen AGM-akku, niin eihän se alle 12,6 ole vielä tipahtanut. Että ihan hyvää varastoa siinä on, mutta ei montaa päivää tarvitse viettää tällaisessa pilvisessä ja sateisessa kelissä näin syksyllä, niin virta loppuu kesken. Olin ajatellut, että sen toisen paneelin saisi tuohon kaveriksi, mutta epäilen, että ei sekään olisi ehkä riittänyt sitten loppupeleissä. Että kyllähän se järjestelmä sellainen pitäisi olla, että pääsääntöisesti sieltä tulee se, mitä kulutetaankin. Ja varmaan meillä sellainen ehkä 50 ampeeria päivässä on sitä kulutusta. Laskennallisestihan akku silloin se 200 ampeeria pystyy antamaan 10 tunnissa, niin voisi kuvitella, että 3-4 päivää sillä pärjäisi ilman. Mutta sen jälkeen se rupeaa olemaan sitten jo oikeasti tyhjä. Ja sehän tietysti vähentää sitten akun käyttöikää se. No niin, päästihän sitä Onkasaaresta lähelle. Löytyi tällainen sopiva ei-sade hetki, niin tässähän on hyvä lähteä. Ainakaan alkumatkasta ei kastu. Mutta niin kuin ennustelin, niin vastatultahan tässä ekalla siirtymällä on. Vetäjäsaari tuossa justiinsa vieressä. Jatketaan sillä pienennetyllä isolla ja katsellaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan.
niin, tässä sitä nyt on siksakkia veetty. Ja Listonsalmen, tai sanotaan, että Listonsalmen sisäänkäynti näkyy jo Välläsäkällä. Tästä nyt päästään tällä halssilla eteenpäin ja kumminkin vielä Petäjäsaari näkyy tuolla takana, että mikä sen mukavampaa. En tiedä, ehkä tässä tunti on mennyt tai jotain semmoista. On semivaihtelevaa tuulta, tällaista rauhallista lillumista. 2 solmun pintaa ja sitten tulee mahdoton puuska 30 astetta eri suunnasta, niin se aina luo mukavasti jännittävyyttä. Mutta kohti Äänekoskea. Niin puoleen väliin matkasta piti tulla, että saatiin vähän niin kuin myötäisiä tuulia. Vielä Härkiinselälläkin joutui tulemaan vastaan ja sitten käännyttiin 90 astetta, niin tilanne vähän muuttui. Ei näy liikennettä. Taisi olla tänne tullessa matka sen 9 mailia. Ja nyt ollaan 6,5 mailia tultu ja ollaan puolessa välissä. Se on ihan loogista. Loppumatka suurella todennäköisyydellä päästään suoraan sinne minne halutaan. Ei tarvitse tehdä siksakkeja tai muita käännöksiä. Jos ei nyt rakkausu tuulettimeen. Niin sitä Ukonselän jälkeen vähän aikaa jouduttiin munimaan tuossa Ukonsalmessa ja Ukonsalmen jälkeenkin jouduttiin vähän lillumaan, mutta tuollaisia hyviä henkäyksiä tulee, niin päästään ehkä järkevästi tonne satamaan asti. Toivottavasti. Haittaa vaikka välillä vähän lillutaankin, mutta kunhan edes suurin piirtein eteenpäin liikutaan vähintään puolta solmua. Joo. Mutta semmonen retki takas tullessa, vaikka nyt sateen uhka oli ilmeinen ja sitä paikotellen tulikin ihan lahjakkaasti, niin loppupeleissä kumminkin ihan hyvä reissu. Vaikkei nyt sinne Yläkeiteleen puolelle tällä kaudella päästykään, mutta siellähän se onneksi pysyy. Ei se mihinkään katoa. Aution selkä tuolla takana ja onko tää nyt sitten Mämmin selkä ja Rekolahden edusta tässä edessä. Sitten ollaankin jo Äänekosken sataman edustalla kohta puoleen. Mistä on 3 mailia ehkä, 3,5 mailia ehkä matkaa. Mutta tähän on hyvä päättää tavaroiden roudaamista. Kun pääsen tonne satamaan ja parin viikonlopun päästä on Aventuran nosto. Se rupeaa kausi olemaan pulkassa. Ensi viikonloppu menee työhommissa, niin ei pysty veneelle tulemaan ja Arkikin lahjakkaasti siinä. Niin se oli sitten tämän kauden viimeinen setti tässä. Joten kiitos kun oot katsellut ja uusia tilaajia on tullut ihan kiitettävästi. Niin kiitos kaikille tilaajille ja niin edespäin. Ei muuta kuin so long ja adieu ja goodbye.